Mä vannon kautta siunatun neitsyyden. Ei oikein usko. No ei kyllä pitää. Yks hiippari Jaakko, se läheltä ja kaukaa. Vihas Otelloa tuotta Venetsia maukkaa. Otellon rakas oli Desdemona, mut se lähtikin sotaan kesken looma. Hyvästi Hamlet! Mua muista istansa! Kun eteen astui Hamlet, jakku aivan auki, hatutta päin ja sukat likaisina. Koulupäissään kai rakkaudesta. En tiedä, iskä. Destellä oli aina hyvällinen kondis, Herttuan tytär. Joo ja täysin blondis, Jaakko se punojo mielessään kepposia. Eikä kestä tämän monologin paineita, minä en kestä! Eskolla on ollut tosi vaikeeta. Hän menee kaikki yöt vaan miettiessä siitä, että mitä tapahtuu salkkareiden Ismolla. Niitä tulee kotiin painaa tyydyn tytön naamaan. Tappaa sen ja niin päästään draamaan. Emilia edellisen näytöksen tuttu oli ovella ja niin tuli esi koko juttu. Ethän murhata mua, ai apua! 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 Mitä? Tuulen tee! Outaan hänet pankaan. Emilia sanoi sekin Tampio ja suttu. Desten yllä oli neitsyt nuttu. Deste oli liian hyvä ihmiseksi, joten miksi painoit sen naaman siniseksi? Varokaa pojat, ne on hirmu teräviä. Sen osuma. Mitä sulla nyt on päällä? Setä, isä, äiti, jälkeen. Minä tiedän itekään näytä. Otello sanoo, nyt mä joudun liriin. Ja tekeekin sitten harakiri.